Moikka! Minä olen Timo Linnanmäki, kotiräätäli. Autan perheitä saamaan heille juuri sellaisen kodin, kun he itse haluavat. Olen viihtynyt design-talolla kotiräätälinä jo pitkään, koska meillä on eri tekijöiden roolit ja vastuut jaettu selkeästi. Vaikka olen asiakkaiden apuna alusta loppuun, minun ei tarvitse hoitaa koko hommaa yksin. Kun asiakas saa joka vaiheessa linjan päähän oikean asiantuntijan, niin onhan se asiakkaallekin mahdollisimman turvallista ja luotettavaa. Ja minut se vapauttaa tapaamaan taas uusia asiakkaita. Tämä myyntimiehen työ on välillä aika värikästä. Viikossa ei ole yhtään samanlaista työpäivää eikä iltaa. Tässä on tykättävä haasteista, oltava aidosti auttamishaluinen ja sitouduttava joustavaan työaikaan. Saamapuolella on sitten varaukseton tuki yrityksiltä ja palkka, josta omat onnistumiset näkee heti. Työympäristönä design-talo on todella mukava. Täällä ei tarvitse turhaa jännittää, erilainenkaan ei erotu liikaa. Sanotaan, että isot toimijat on jäykkiä, mutta design-talolle kokoluokka tuo vahvuuksia. Olemme iso, mutta taipuisa. Meillä design-talolaisilla on kaikilla yhteinen päämäärä. Asiakas saa aidosti sitä, mitä tilaa. Arvostan todella sitä avointa välittämistä, mitä täällä näin päivittäin. Jos haluat lähteä mukaan joukkueeseen, joka tekee asiat tehokkaasti, lähde mukaan!